Kuvittele, että katsot urheilua ymmärtämättä sääntöjä, tai seisot taulun edessä tajuamatta, mitä taiteilija haluaa sanoa. Kokemuksista jää puuttumaan syvyys, eikä ne kosketa meitä muuta kuin pinnallisella tasolla. Jatkamme matkaa. Ympäröivä maailma muuttuu mielenkiintoisemmaksi, kun ymmärrämme sen. Elämämme rikastuu. Silti varaamme matkoja historiallisiin kohteisiin, käymme museoissa, maksamme kiertueista ja oppaista. Haluamme ymmärtää, mutta koemme silti monesti, että jäämme ulkopuolelle. Informaatiota on joko liikaa tai emme näe yhteyksiä. Haluan muuttaa tätä. Tehdä asioista lähestyttäviä sekä muistettavia, rennosti. Kun korona iski, uppouduin Rooman historiaan, luin ja katsoin kaiken mitä löysin, ja nyt haluan testata mun hypoteesia. Osaanko minä tehdä asioista mielenkiintoisia? Onko minusta dokumentaristiksi? Enpäs tiedä. Ostan kesällä hetken mielijohteesta liput Roomaan 5 päivän päähän. Mulla ei ole käsikirjoitusta, kuvauspaikkoja tai mitään muutakaan suunnitelmaa. Tarkoituksena on vaan kuvata ja kertoa mitä tiedän. Tässä on mun ekan dokumentin lopputulos. Katsotaan, jos onnistuin. Saapuessani Roomaan mulla ei ole edes vielä hotellihuonetta buukattuna. Mä oon toki merkannut sinne jotain mielenkiintoisia vaihtoehtoja, mutta nyt pitäisi tehdä valinta, koska istun jo taksissa ja olen pyytänyt kuskia ajamaan Roomaa kohti. Haluan asua Trasteverin alueella, joten katson mun listalta ensimmäisen parhaan ja pyydän kuskin ajamaan sinne. Astun ovista sisään ja sanon Respa Henksalle, että täällä meinasin asua. Antakaa hyvä hinta, muuten tsekkaan netin kautta. Tervetuloa Roomaan. Takana on vähän uudempi rakennus, mutta sen takana löytyy kaikki aarteet roomalaista historiasta. Täällä on aikamoinen meteli, täällä on ihan helvetin kuuma. Ekalle illalle olen varannut opastetun kiertueen, jossa tarkoitus oli mennä Kolosseumiin ja Foorumiin, mutta suunnitelmat ovat muuttuneet, koska Roomassa on rajoitettu iltakiertueita. Mitäs nyt tekis? No, hän kysyi, jos kiertue ulkopuolelta sopii, ja koska on niin innoissaan matkasta, sanon, että si. Iltareissu oli todella hauskaa, mutta joudun jopa vähän fact-checkaamaan mun opastaa parista asiasta. Vähän noloa, mutta pikkujuttuja onneksi. Tajusin myös, että onhan tässä opittu Roomasta aika paljon, joten tässä dokkaristahan voi tulla ihan ok. Mutta anyway, kaiken kaikkiaan todella positiivinen kokemus, olen energinen sälli Egyptistä ja voin suositella tällaisia kiertueita ihan kaikille. Kauan aikaa sitten kylmänä talvipäivänä 2 poikalasta ajelehti Tiberin jokea pitkin. Heidät oli heitetty sinne hukkumaan, kuolemaan. Mutta kohtalo halusi jotain ihan muuta. Ja tästä alkaa Rooman historia. Romulus ja Remus ajelehti Palatium-kukkulan juurresijainen kosteikkoon, jossa naaras susi löysi heidät. Vaikka susi paleli ja oli nälkäinen, hän päätti olla syömättä näitä nuoria poikia, koska hän aisti heissä jotain jumalallista. Mutta miksi pojat oli heitetty hukkumaan ylipäänsä? Tarina lapsista, jotka heitettiin jokiin, on tuttu eri mytologioista ympäri maailmaa, muun muassa Raamatusta. Muistattehan Mooseksen, joka pistettiin koriin ja Niilin jokeen. Okei, ei tota. Romuluksen ja Reemuksen äiti oli Rea Silvia, Alba Longan kuningas Numitorin tytär. Kun Numitorin veli Amulius karkotti hänet, Rea Silviasta tehtiin Vestan neitsyt, jotta hän ei saisi jälkeläisiä, jotka voisivat kostaa tämän vääryyden. Legendan mukaan Jumala Mars kuitenkin saattoi Rea Silvian raskaaksi, ja nämä lapset Amulius heitti Tiberin jokeen kuolemaan. Lapset olivat Romulus ja Remus. Augustuksen aikakautena kulttuuri oli isossa roolissa ja hänen ympärillään pyöri Maecenas, josta sana mesenaatti tulee. Siellä oli myös Ovidius ja Vergilius. Roomalaiset halusi yhdistää oman historiansa Kreikkaan ja Vergilius sai tehtäväkseen olla sillan rakentajana Kreikan historiaan. Aeneis-epoksessa Aeneas pakenee Trojan kaatumisen jälkeen, seikkailee Välimerellä ja tulee Italiaan. Aeneaksen kaukaiset sukulaiset ovat Romulus ja Remus, ja täten
roomalaiset pystyivät sanomaan, että Romulus ja Remus, eli kaupungin perustajat, ovat jumalallista alkuperää. Marsin lisäksi Romuluksen ja Remuksen jumalallinen alkuperä tuli siis myös Aeneaksen kautta, joka oli jumalatar Venuksen poika. Ja Aeneas, hän oli kuningas Numitorin ja hänen tyttären Rea Silvian esi-isä. Tässä kombossa saatiin siis yhdistettyä Kreikka sekä jumalat. Ja koska Romulus ja Remus selvisivät, he kostivat luonnollisesti Amuliukselle ja palauttivat Numitorin valtaistuimelle. Sen jälkeen he lähtivät perustamaan uutta kaupunkia. Kun Romulus ja Remus päätti perustaa kaupungin, he eivät päässeet yhteisymmärrykseen siitä, mihin tämä kaupunki tulisi perustaa. Remus halusi perustaa sen tonne taakse Aventinuksen kukkulalle ja Romulus tänne Palatiumin kukkulalle. Ja he päättivät, että hän, ketä saa ensimmäisen ennusmerkin, saa päättää. Aventinuksen kukkulan taivaalle ilmestyi 6 korppikotkaa. Ja Remus sanoi, että tämähän on merkki, tämä on minulle, minä päätän. Mutta lyhyesti sen jälkeen Palatiumin kukkulalle ilmestyi 12 korppikotkaa. Ja Romulus sanoi, että hei, mun merkki on paljon parempi, tämä on laajempi, isompi merkki. Ja se johti siihen, että alkoivat riitelemään ja lopulta siihen, että Romulus tappoi Remuksen. Rooman kaupunki perustettiin veljesmurhaan, fratricide. Ja tonne, jossa mä äsken maagisesti seisoin, Rooma perustettiin 21. huhtikuuta 753 ennen Kristusta. Päivä numero 2. Nyt lähdetään, mä oon ottanut taas uuden Colosseum Tourin, koska niitä ei voi jotenkin ottaa tarpeeksi ja pääsee käymään niissä mestoissa ja saa kuulla kaikkea. Ja mä oon käynyt 2 kertaa jo niissä, siis viime kerralla ja eilen mä kävin pienen tuurin, mutta se oli ulkopuolella. Joten tänään menen sisäpuolelle Colosseumiin, käydään foorumissa, Palatine Hill ja mä en vaan saa tarpeeksi näistä hommista. Tänään olen buukannut kiertueen sekä foorumin, Palatiumin kukkulalle sekä Colosseumiin. Meidän opas on aivan mahtava ja kertoo humoristisella tavalla historiallisia yksityiskohtia ja miten ne vaikuttaa meihin vielä tänäkin päivänä. Rooman influenssit näkyy muun muassa Amerikan poliittisessa järjestelmässä, jossa perustajat kopioi monia asioita suoraan roomalaisilta. Senaatti, komitea, kapitolium, aika- ja ikärajat ja paljon muuta. Suurin kohteliaisuus amerikkalaiselle valtion miehelle oli vertaus roomalaiseen. Parin tunnin kiertämisen jälkeen päädyimme Colosseumiin tai Amfiteatrumiin, joka on sen alkuperäinen nimi. Tervetuloa Amphitheatrum Flavium, joka rakennettiin siis Vespasianin toimesta. Ja Vespasianhan on keisari, joka tuli Julio-Claudialaisen keisarikunnan jälkeen. Kun Nero kuoli 68, niin oli semmoinen niin sanottu Year of the Four Emperors, mä en tiedä mikä se on suomeksi. Mutta sen jälkeen Vespasian otti vallan ja rakensi tämän valtavan paikan, ja joka nimi oli tosiaan Amphitheatrum Flavium, ja nimi johtuu siis Neron patsaasta, joka oli kolossaalinen ja oli tämän ulkopuolella. Täällä on nyt kesällä aika hiljasta ja tää on varmaan ihan loistava ajankohta tulla tänne, koska esimerkiksi tuolla terassilla on aika rauhallista, joten jos korona on tuonut jotain hyvää mukanaan, niin on tämä rauha tehdä näitä asioita. Colosseum on yksi maailman tunnetuimmista rakennuksista ja symboli Rooman valtakunnasta, taisteluista, verestä ja kuolemasta. Moni teistä on varmasti nähneet Ridley Scottin Gladiator-leffan. Colosseumiin mahtuu yli 50 000 ihmistä ja se oli käytössä satoja vuosia. Ja muistakaa, että jos näette elokuvan Roomasta ennen vuotta 80, esimerkiksi Julius Caesarista, Colosseumia ei vielä ollut rakennettu. Keisari Vespasian pystytti amfiteatterin alueelle, jonne psykoottinen keisari Nero oli rakentanut itselleen maagisen kauniin arkkitehturaalisen mestariteoksen Domus Aurean. Vespasian halusi antaa kansalle takaisin alueen ja päätti purkaa Neron huvipuiston ja rakentaa siihen amfiteatrumin.
Täällä oli siis sekä gladiaattoritappeluita, mutta myös eläimiä tapettiin jonkun verran. Ja eläimet myös taisteli toisiansa vastaan, joten tietysti pienenä miettiä, että mikä eläin voittaisi, leijona vai tiedätkö, alligaattori, niin kaikki oli niin kuin nähtävillä täällä. Ja kun tää oli pystytetty, niin täällä oli 3 kuukauden juhlat. Eli melkein 100 päivää täällä sai ilmasta viiniä, ruokaa ja eläimet, jotka tapettiin, niin syötiin sitten näiden barbecue mukaan. Ja 3 kuukauden ajan hullut bileet. Ja tosiasiahan on myös se, kun Vespasian tämän teki, ja Titus hänen poikansa sitten, niin aika hyvä tapa hankkia faneja on tarjota koko kansalle viiniä, ruokaa ja näitä niin sanottuja sirkushuveja. Sillä pääsee aika pitkälle ja tulee aika suosituksi, joten nämä asiat toimii. Kuka ei nyt äänestäisi sellaista henkilöä? Osa Kolosseumin ulkoseinästä romahti maanjäristyksessä, mutta rakennus on säilynyt suhteellisen hyvin, huomioon ottaen sen iän 2000 vuotta. Minkä takia tämän rakennuksen mun takana nimi on Colosseum? No se liittyy Julio Claudia-dynastian viimeiseen keisariin Neroon. Nero rakensi ison bronssipatsaan itsestään, joka oli 30-35 metriä korkea tonne Domus Aurean alueelle, vähän pidemmälle tonne taakse. Ja kun hän kuoli ja Vespasian keisari alkoi rakentaa tätä, jonka nimi oli vaan Amphitheatrum, ja sen jälkeen Amphitheatrum Flavium, koska se heidän flavialainen dynastia oli siis Vespasianin suku. Ja kun Hadrianus oli keisari, niin hän päätti siirtää tämän bronssipatsaan tälle alueelle. Ja tässä lukee edelleen, että Area del Basamento del Colosso di Nero, eli kolossaalisen Neron patsaan pohja on edelleen tässä näin. Ja kun ihmiset enää jaksanut puhua Amphitheatrumista koko ajan ja Amphitheatrum Flaviumista, ne alkoi pikkuhiljaa viittaamaan siihen kolossaalisen isoon patsaaseen, mikä oli tässä näin. Ja nimi muuttui pikkuhiljaa Colosseumiksi. Ja kun olin valmis klipin kanssa, nuori mies pyysi ottamaan kuvan. No, totta kai jeesasin. Lähdetään Trasteveren yöhön kello on vastaan, mitä se on, 10. Mä lähden sitten baarialueelle tsekkailemaan. Trasteverehän on tällainen mutta tämmönen hipster-alue. Ja mä huomasin, että mä oon itse asiassa palannut aika pahasti, koska mä tein taas jälleen kerran typerän virheen ja unohdin laittaa aurinkorasvaa päälle. Vaikka mä tiesin, että tää miten menee. Koko päivä auringossa, 35 astetta, sieltä ei yhtäkään pilveä taivaalla. Siellä mä urpona painelin menee. Ja tässä sitä nyt ollaan jälleen kerran täysin palaleena, mutta no, after sun, here I come. Trastevere tulee latinan trans Tiberim, eli suunnilleen kauempana kuin Tiber, tai englanniksi Beyond the Tiber. Se on nykyään mukava, rento ja vähän boheeminen alue, täynnä pikku ravintoloita ja baareja. Siellä on myös erittäin kiva eksyä pikkukujien osittain labyrinttimaisessa ympäristössä. Jos kaipaat läheisyyttä veteen ja entistä romanttisempiin maisemiin, Tiberin joen rannalla sijaitseva Lungotevere on ehdoton. Pysähdy drinksulle kuun valossa tai nauti eri ruokapaikkojen antimista ja kuule samalla Tiberin ja Rooman historia virtaavan vierelläsi. Itse nautin Aperolin ja pizzan mahtava kombo. Kun herään sunnuntaina, Italiaa odottaa EM-finaali Englantia vastaan, ja mikäli he voittaa, tämä maa sekoaa. Mutta kun mä puukkasin spontaanisti tämän matkan, Italia ei ollut vielä pelannut välieräotteluaan Espanjaa vastaan. Finaali olisi ollut mahtava bonus tälle pienelle dokumenttimatkalle. Ensimmäinen arvoturnaus, jota seurasin pienenä aktiivisesti ja jonka muistan kun eilisen, oli juuri Italia 90. Toto Schillaci, Maradona, Caniggia, Taffarel, Franco Baresi ja tietysti Andreas Brehme. Vietin edeltävän tiistai-illan kaverin kanssa sporttibaarissa Tukholmassa, Italia vastaan Espanja, ja pilkkuskavaksihan se meni. Jorginhon maalin jälkeen homma oli selvä. Italia pelaa EM-finaalissa ja minä tulen olemaan paikan päällä. Ja nyt ollaan täällä. Päätän hakea Trastevere Storesta paidan. Tuen paikallista foodista.
Rooma-ikoni Francesco Totti aloitti muun muassa uransa juuri tässä seurassa. No niin, nyt on ostettu kunnon Foodispire illan otteluun ja tänään toivotaan, että Italia voittaa Forza Azzurri. Kun paita oli hankittu, on aika syödä. Tästä tulee pitkä ilta. Ennen ottelua pitää tietysti syödä pizzaa. Vai mitä? Syödään pizzaa. Sitten lähdetty paikka luultavasti Piazza del Popolo on se mesta, jossa on ottelunäytelmä, mutta joka paikasta tietysti pystyy katsoa tämän ottelun. Ja nyt täytetään vatsaa pizzaa. Suuntaan Piazza del Popoloon. Täällä ollaan Piazza del Popolo ja pian illalla Italia kohtaa Englannin Wembleyllä, mutta mä veikkaan, että täällä tulee olemaan aika helvetisti jengiä katsomassa tätä ottelua. Ja totta kai täysin turistina Trastevere pelipaita. How much they will win? How much? No, non ti dice, no. 3-0. And you? 3-0. Harry Kane hat-trick. Harry Kane It's coming home! Nice. Go home! Yeah, we have the Danish here as well. Nyt on aika lähteä sitten tänne vähän Trasteveren yöhön kattoo ottelua, koska se paikka, missä mä olin äsken tuossa Piazza del Popolohan on rajattu, siis piti olla etukäteen buukattu ja ne on tietysti kaikki täysin loppuun myyty. Niin varmaan kaikki paikat tuollakin, mutta kyllä se nyt joka paikassa näytetään, niin kyllä mä löydän jonkun mesta. Kysyn parilta paikalliselta, mistä löytyisi big screeni, ja he ohjaavat mut Piazza de San Cosimatoon, joka normaalisti toimii ulkoleffapaikkana Cinema Americano. Ja joka 10 minuutti siellä paukkuu oikein kunnolla. Mä en vois kuvitella minkälaista on Piazza del Popololla, koska tää mä oon Trasteveressä ja täällä vittu räjähtelee koko ajan airbombseja ja minä pasko housuuni äsken. Mutta kyllä osaa bilettää. Forza Italia! Heti alkuun Englanti tekee maalin ja fiilis on aika laimea. Toka-erä alkaa. Täällä on hyvä meno. Italia puskee ja maali näyttäisi lähestyvän. Ja sieltä se lopulta tulee. Ottelu menee jatkoajalle ja siitä seuraa taas pilkkuskava. Italia aloittaa hyvin, mutta missaa tokan. Maguire rankaisee ja Englanti johtaa. Italia kuitenkin nousee Bonuccin ja Benedeskin avulla johtoon. Ja kun Donnarumma lopulta pelastaa Sakan vedon, se on siinä. Italia on Euroopan mestari. Ja nyt juhlat alkoivat ja kaikki poistui. Lähdin seuraamaan Minne matka ja päädyin lopulta Tiberin viereen sijaitsevalle sillalle. Tervetuloa Roomaan ja EM-kultajuhliin. Kello on, mitä se on, 12. Euroopan mestaruus on voitettu. Forza Azzurri. Tää on ihan mieletöntä. Joskus 2 aikaa lähden takaisin hotelliin. Mikä viikonloppu! Seuraavassa jaksossa lähden tutustumaan Roomaan Vespalla. Yritän muun muassa etsiä saapuvia kultasankareita Rooman kaduilta. Käyn myös keisari Hadrianin villassa sekä renesanssin Villa d'Estessä, joten hyppää mukaan myös seuraavaan jaksoon. Haluan myös kiittää seuraavia henkilöitä, jotka on ollut mukana tukemassa tätä progista. Natalia Holmström, Aleksi Nurminen, Juha Kahelin, Jonda Lien, Antti Merilehto, Essi Manner, Robson Lindberg, Tanja Kaltiola, Giada Toscano ja paljon muita.
Jos haluat tietää lisää projektista, mene osoitteeseen license2.fail kautta satunnainen dokumentaristi. Mikäli video oli mielestäsi hyvä, niin anna sille like-peukku, koska tähän on mennyt jäätävä määrä aikaa. Ja ota kanava tilaukseen, jotta saat ilmoituksen, kun seuraava video ilmestyy.